niin Tomi? Kamat päällä, niin kerroksä missä tällä hetkellä on? Mä oon täällä Vaasassa hyppäämässä tandenhyppyä. Okei. Tän kaverin kanssa. Nyt teit kyllä viiriä. No, niin, no. En mä usko, eiköhän tää ihan hyvä idea ole. Ehkä. Ohjeet on saatu ja joo. Jäikö tää kysyttävää vielä? Ei mulla. Oliks tää oma idea hypätä? Mä oon aina halunnut, mutta sitten kaverit päätti ostaa mulle synttärilahjaksi. Okei, täällä on sitten osa orkesterista. Sponsoreita. Joo. Kyllä. Loistava. Ja kun ilmaiseksi saa, niin hyvä. Kyllä. Mitkäs fiilikset itsellä? Innoissaan. Ei vielä jännitä. Ehkä sitten koneessa voi jännittää. Ei siinä mitään. Kone on vielä ilmassa, niin odotellaan se alas. Käydään joo. Sitten katsoa, mitä Vaasa näyttää yläkulmassa.
Mitkäs fiiliks? Aivan vitun mahtavaa! Mä en tiedä puuttuuko tästä itsesuojeluvaiheesta, mutta ei sillä ei ollut missään välissä silleen, että ei helvetti. Oli koko ajan hymyn aamulla siinä alussakin, vaikka tuuli oli siellä koneessa kovaa. Ja... Hyvä, hyvä. Hieno hyppy. Onneksi olkoon. Hieno hyppy. Siistiä.